Villalungille. Mä en olisi kyllä ikinä uskonut, että mä tarvin lomaa Villalungista, mutta niin se vaan kävi. Mä huomasin tossa, kun mä olin alkukesän pyllistellyt täällä palstalla sillä lailla himokkaasti ja sormet mullassa ja luonnon tilassa ja kaiken sen talven aikana patoutuneen energian purkanut tähän mökkiin ja tähän tonttiin, niin mä huomasin yksi päivä, että mä tunsinkin vastustusta. Mä en halunnutkaan lähteä enää mökille. Mulla oli tullut jotenkin saturaatiopiste täyteen. Kunnes mä sain kiinni semmosesta ajatuksesta, että mun elämä on muodostunut täydelliseksi. Mutta täydellisyyskin voi olla häkki. Mä tarkoitan tällä sitä, että vaikka on kaikki oikeat elementit siinä arjessa ja loma-arjessa, niin voi tulla ihminen semmoiseen tilanteeseen, että kaipaa jotakin muuta. Mun kohdalla se tarkoittaa sitä, että kun mä elän tämmöstä tosi lungia ja hidasta ja streittari elämää, lapsiperhearkea, sellaista tasapainoon pyrkivää, ei kovin repivää ja niinku tavallaan raamasta ulospäin pyrkivää elämää, mä huomasinkin, että mä kaipaan vähän säpinää ja sutinaa. Että mä kaipaan sen parikymppisen Elisan elämää tietyiltä osin. Niiltä osin, jossa laittaudutaan kaupungille sähköisen näköiseksi, huulipunaa, korkkareita, flirttailua, festareita, röökaamista, bailaamista, crazy-bailaamista. Ja mä huomasin, että mun täytyy jotenkin integroida tää osio mun elämään. Ja niin mä laitoin mun puutarhahanskat sivuun ja mä tein semmoisen vedon, että mä annoin miehen viedä lapset minne menivätkään ja otin täysin hedonistisen ja itsekkään Elisa-päivän, jolloin mä vein itseni aleostoksille kaupungille. Mä vein itseni Prideen katsomaan elämää ja säpinää ja festarimeininkiä. Minkä lisäksi mä sain myös tälläytyä miehen kanssa treffeille ja elää urbaania kaupunkilaiselämää. Ja se oli ihan hirveän tärkeetä. Ja kävi myös tietysti sillä lailla, että mä sain kesäflunssaa ja makasin pari viikkoa kotona ihan ryytyneenä. Enkä oikeastaan päässytkään edes mökille. No, se ajoi kyllä asiansa. Seuraavan kerran, kun mä sitten pääsin tänne oikein kunnolla, niin mä huomasin, että mulla on taas ihan uutta potkua ja tekemisen meininkiä. Joten täällä ollaan taas. Ja kiva, että oot mukana. Mä haluan tänään jutella vähän ulkoohjautumisesta. Mä tajusin tässä muutama viikko sitten, että kun mä olin suurta vaivaa nähden istuttanut tämän ruukkupuutarhan tonne ohikulkijoiden iloksi tielle päin, vähän niin kuin fasadiksi tai tämmöiseksi näyttämölliseksi asetelmaksi tonne niin kuin tontilta ulospäin. Ja sitten kun mä istuin täällä pihan perällä ja tuijottelin tätä tonttia tajutakseni, että mähän istun täällä näiden istutuslaatikoiden keskellä, eikä tää ole yhtään esteettistä. Missä on ne kukat, joita minä katson? Ja mä tajusin, että munhan täytyy laittaa mua itseäni varten kukat tänne
pihan sisäpuolelle. Minähän täällä niistä on nauttimassa. Paskat noista ohikulkijoista. Onhan se kiva tietysti tarjota silmänruokaa jollekin muullekin kuin vaan itselle. Mutta tää mökki on mua ja mun perhettä varten. Ja mä tosiaan jäin itselleni kiinni tämmöstä ulkoa ohjautumisesta. Ja se oli hyvää tekevää ja terveyhdyttävä oivallus. Joten tästä edespäin mä laitan kukkia ja ihan mitä vaan kasveja tänne tontille ihan vaan itteeni varten. Joten tää oli tärkeä opetus. Eliisa hoitaa villalungia itseään varten. Härskisti vaan. Tänään on ihanan lämmin päivä, oikein semmonen rantakelipäivä. Olkoonkin, että nyt välillä tulee vähän pilviäkin, mutta joka tapauksessa semmonen päivä, jolloin mun perhe, muu perhe, mies ja lapset halus lähteä rannalle uimaan. Ja mua pyydettiin mukaan luonnollisestikin, mutta sattuu olemaan sillä tavalla, että jostain mulle tuntemattomasta syystä mä en oo rannalla loikoilevaa tyyppiä. Ei sen takia, ettenkö mä nauttisi pötköttelystä ja lonkan vetämisestä, vaan lähinnä kyse on siitä, että mä tunnen oloni kotosammaksi täällä siirtolapuutarhamökillä. Mä ymmärrän täysin, minkä takia ihmiset nauttii rannalla olemisesta. Totta kai mäkin rakastan uimista ja aurinkoa ja rentoutumista ja muuta. Mutta mulla on ihan konkreettisia syitä, miksi mä en viihdy siellä. Mä palelen herkästi. Mut vielä pahempi asia kuin se, että mä palelen herkästi, on se, että mä kärsin kuumuudesta. Ja kuumuutta ei pääse pakoon. No sit vois sanoa, että mene uimaan. No niinhän mä voisinkin mennä, mut siellä on taas se kylmä vesi, jota mä inhoan. Ja joka paikassa on inhottavan tahmeita aurinkorasvaa ja hiekkaa, joka menee kaikkiin väleihin. Ja no kyllä sä tiedät mihin väleihin. Ja joka paikalla on vieraita ihmisiä ja lapsia, jotka kävelee mun pään ohi ja hyönteisiä ja muuta tällaista. Sä oot nokkelaa, huomaat mistä tässä on kysymys. Mä oon erityisherkkä. Mua vaivaa tommoset pienet aistiärsykkeet, mitkä muilta menee täysin ohi. Tää ei oo vika, tää on ominaisuus. Erityisherkkyys ei tarkoita sitä, että olisi täysin välttämättä kestämätöntä olla paikoissa tai ettei normaali itseään hillitsevä ihminen pystyisi toimimaan normaalisti. Erityisherkkyys voi olla ihan valtava voimavara, niin kuin se nyt mulla vaikka on mun työssä. Mulla tulee suodattimien läpi sellaiset asiat, mitkä toisilta jää ehkä huomaamatta. Mä en pysty suojautumaan yhtä paljon kovilta ääniltä ja kirkkailta valoilta ja kylmyydeltä tai kuumuudelta, vaan mä kuormitun siitä. Mä en tiedä, erityisherkkyydelle on varmaan monta eri määritelmää, mutta näin mä koen sen mun arjessa ja mä en ole mikään asiantuntija, että tää ei ole nyt mikään opetusvideo. Mutta on ihan hirveän tärkeetä, kun itse työllistää itsensä ja itse määrittää, milloin tekee töitä ja milloin lepää, niin tärkeetä on olla terveesti itsekäs ja ottaa sitä omaa lepo- ja palautumisaikaa, niin kuin mä nyt vaikka tänään teen. Mä tarvin aivan valtavasti yksinoloaikaa. Todella paljon. Mä rakastan perhettäni ja lapsiani ja ystäviäni ja mä tykkään olla ihmisten kanssa tekemisissä. Mutta mä tarvitsen sen vastapainoksi runsaasti tilaa ja vapaa-aikaa. Mun keskittymiskyky hajoaa herkästi. Mutta se ei ole mitenkään onneton asia silloin, kun osaa vetää terveet rajat itselleen ja toisille. Pystyy reilusti sanomaan ei. Ja tää voi olla kohtalokas yhdistelmä ihmiselle, joka herkästi suorittaa, niin kuin vaikka minä. Joten tää on ollut semmoinen opittava asia, mikä mun on täytynyt sisäistää. Koska mä pyrin tasapainoon. Ja kuka nyt ei tasapainossa toimisi optimaalisesti. Mulle on tullut päivä päivältä tärkeämmäksi tulla tietoiseksi siitä, minkälaista roskapostia mun mieli lähettää mulle. Ja tänään mä sain hirveän tärkeän kokemuksen siitä, miten tulla itselleen näkyväksi siinä, ettei ala ohjautua ulkoa käsin tai suorittamisesta käsin. Mä sain aamulla kertoa mun miehelle, että mulla alkaa nousta ärtymys ja turhautuminen ja kiukku ihan vaan sen takia, että mun mieli oli täynnä tekemättömiä asioita, tehtäviä asioita, vinoutuneita käsityksiä vaikka suhteessa itteeni. Ja kun mä olin saanut sanottua ne ääneen ja tuotua julki, mä olin ensin tajunnut ne itse, sit mä sain sanoa sen toiselle ja tulin vielä kuulluksi, niin sillä oli ihan hirveän puhdistava vaikutus sikäli, että se jotenkin se salpa mun sisällä hellitti.
Ja mä pystyin taas rentoutumaan ja ymmärsin asioiden mittasuhteet. Ja vaikka mäkin viljelin kiitollisuutta elämässä ihan tietoisesti, niin siihen on syynsä. Se, että mun mieli on päässyt rakentumaan sillä tavalla, että sinne tulee kielteisiä ajatuksia herkästi. Mä en tiedä susta, ehkä sä olet siunattujen tähtien alla syntynyt ihminen, jolla mieli on koko ajan positiivisissa asioissa, eikä esimerkiksi itsekritiikissä tai uhkakuvissa tai jossain muissa, niin kuin mulla saattaa olla pahimmillaan. Niin sen takia mun täytyy aktiivisesti harjoittaa kiitollisuutta ihan päivittäin. Ja mä haluan sanoa se nyt ääneen, vähän niin kuin itselläni muistilapuksi tulevaisuuteen. Jos tämän kiitollisuuden unohtaa, niin elämästä tulee, tosi yltäkylläisestäkin elämästä voi tulla tosi ankeeta. Ja sitten alkaa etsiä vikoja muista ja vikoja itsestään. Ja tähän loppuun mä haluaisin vielä kysyä sulta. Kun mä oon tehnyt sellaisen huomion, että erityisherkkyys sekoitetaan usein läheisriippuvuuteen. Erityisherkkyydellä selitetään sellaisia asioita, mitkä kuuluu läheisriippuvuuden piiriin. Ja ne on kaksi ihan eri asiaa. Läheisriippuvuus on vika ja erityisherkkyys on ominaisuus. No, mä nautin kummastakin omassa elämässäni, mutta mulle tuli vaan mieleen kysyä sulta, että kiinnostaisiko sua, jos mä käsittelisin näillä mun videoilla joskus vähän enemmänkin sitä läheisriippuvuusasiaa, koska se on mulle itselle tosi ajankohtainen ja kiinnostava aihe. Kerro mulle tuonne kommenttikenttään, olisiko se sellainen aihe, josta haluaisit kuulla lisää. Kiitos kun vietit päivän mun kanssa Villalungilla. Tykkää jos tykkäsit, tilaa kanava ja kommentoi tonne alas, jos sulla heräsi jotain ajatuksia. Nähdään ensi kerralla.